Ehkä mä en pidä tätä laukkua, tää on vähän. No kun se ei ehkä ihan sovi mulle. Sori. Tähän tässä. Tosta vaan päätä. Yeah. Siis näytän täältä. Ja. Ihmiset kun kävelee ohi, niin ne kattoo, että mitä on menossa. Toinen on ihan prinsessana ja... Takas hommiin. No niin. Next location is tämmönen. Täällä on kyllä paljon kuvauspaikkoja. Olenko mä kehittynyt? Oot. Eli... Mä menen vaihtaa vaatteet, koska nyt on siis perjantai-ilta ja kaikki on menossa dinnereillä ja kaikkea. Sitten mä näytän niinku täältä. Kattoo meitä sillä näin. Fitti on nyt vaihdettu ja hiukset on laitettu. Nyt on niinku vähän erinäköinen. Löytyy spotti. Tämmönen välikkö. Näette sitten vision tässä. Sä valmis? Sä oot nyt ihan eri. Oi vittu, meni vähän aikaa. Nyt saatiin kuvat kuvattua. Eli me kuvattiin 5 eri paikasta.